kertakiehon pieni. Hienokin teistä merisuolaa. Ja sunnuntaina hiippajalla pitää olla niin. Aamupala on ahmittu. Tietoisku tullut tuosta sylinterin korjuusta. Tässä on tässäkin sylinterissä on vuoto tässä jossain. Peräkappale hitsi saamassa. Ja minä en edes yritä tehdä sitä muuta kuin omalla tyylilläni. Tietysti rälläkällä auki ensin. Tarpeeksi pitkälti, mutta ei liian syvää, että jättäin muutaman millin sinne pohjalle, että ei vahingossa puhki ja hitsatessa se. Että uskaltaa silti kuitenkin ihan kunnon tehoilla hitsata. Pölyimuri fetissi kun on mulla. Pölyimuri jollain ihmeen konstilla tuosta tuluppa tietysti tuu pois tuosta ja imeämään tuohon. Ei tarvii olla tiiviisti, mutta silleen, että se vaan immöö. Että alipainenen tuo. Siellä saa olla öljyä vähän tai paljon, ihan sama sisällä nimittäin. Niin sitä voi sitten pikkusen lämmittekin vaikka toholla jos haluaa, mutta ei ole välttämätöntä. Sitten vaan hitsoamaan koko ajan imu pielle. Ja paras on minusta hitsata sille, että reilut tehot ja semmoisilla sekunnin mittaisilla töhhäksille, että paikallaan hitsataan. Eli jos tämä olisi se suurennettuna se hitsi, sekunnin mittainen tai kahden sekunnin mittainen hitsi mälli, niin siinä on yksi ja pikku viiva ja toinen, aina puolet uutta. Näin. Tälle edetään tänne päin näin. Tullo yllättävän tiivis ja hyvä ja lujaa. Minun mielestä ei ole oikea tapa välttämättä tai ainut oikea tapa, mutta silleen minä tiedän. Ei ole epäonnistunut nämä imurihitsaukset, että ilmaimuria on epäonnistunut montakin kertaa. Että varsin jos se muuten onnistuskin, mutta siihen missä sinä olet lopettamassa sitä saamoa, niin kun se viimeinen reikämännöö humppaa tai se halakiima, niin siihen kupla nousui. Siitä se sitten vuotaa. Ja voi olla, että sitä saa tökkiä, hitsata ja putsata ja hitsata ja se vaan siirtyy se kohta huonolla tuurille. Semmonen juttu. Tämä imurifetisi suhde imuriin lähti menemään vituilleen, kun olin 90-luvun lopulla töissä mersukorjaamossa ja siellä ährättiin 123 mersuin alla polttoaineputket vuoti ja niitä sitten otettiin se paskapätkä pois välistä ja pantiin sinne letku alle tilalle ja ihan täynnä polttoainetta ja lattialla ja alustamassoa suli mukaan siihen ja siinä lätösteltiin ja käveltiin, niin koko halli oli ihan paskassa ja kaikilla hermo piukalla ja pomo oli siinä firmassa kyrpä isolla R:llä, niin siellä ei voinut omia aivoja käyttää, mutta kerran kun se kyrpä oli lomalla, niin kesälomalla, niin silloin oli hyvin niin mukavaa siellä töissä ja hommat luisti ja trallallaa tyyliin. Semmoinen polttoainevuoto oli mulla tuossa tarjolla siinä homma ja siinä seinän takana oli siivouskomero, niin minäpä otin sieltä tämmöisen pienen korjaamoimurin ja nostin sen siihen peräkontin luukun kannelle ja polttoainekorkki aaki ja letkun tyrkkäsin siihen korkin reikään ja töpsili seinään ja imuri huutamaan ja nosti auto ylös ja kylmästi sivuleikkurilla pätkä paskoa putkee pois ja lemmarit ja letku siihen, niin pisaruokaa ei tullut siltä polttoaineesta. Mä ajattelin, että vittu, että olin viisas. Tämäpä on hyvä juttu. Sitten myöhemmin, kun se kyrpä tuli takaisin töihin ja samanlainen tappas uudelleen piti tehdä, niin se tuo lämmin. Sammutin tuon puhaltimen, niin se kun johtaja näki tämän minun idean, niin suuttui ihan saatanasti tietysti. Olisin tuon voinut sanoa, että hyvä juttu oli, mutta se helvetin monen mielenosoitus siitä alkoi, että
varmaan se vitutti, kun on 20 vuotta sitä polttoainetta hihaa mennyt ja siinä paskassa kävelty sitten ja pesty sitten loppupäivällä sitä lattiaa siitä kohdalla. Mut onneksi ei tarvii olla siellä ennen töissä. Eikä sitä virmoa ennen olekaan, se kuotu omaan mahdottomuutensa. Kiitos, ihana johtaja. Terveisiä vaan sinne jonnekin. Mutta siitä tämä idea sitten lähti, että imuria voi hyödyntää. Ja Milwaukeenhan tekee myypi esimerkiksi semmoisia akkuimuria. Nuohoojilla on nähnyt YouTubessa, en ole nähnyt nuohoojilla livenä, mutta semmoista voi hyödyntää tuossa esimerkiksi. Jos niin kuin metässä hitsoisi vaikka. Vaikka se olisi tämä vuoto alapuolella, niin se periaatteessa onnistuu, kun imu riittää siinä. Sille kun sitä höyryvää savua paineita tullaan, niin se koko ajan imee poispäin. Ei tule sinne hitsisaamaan päin. Semmoinen on imurifetissi. Eli Milwaukeen fetissi pitää olla tietysti, jos semmoisen Milwaukeen imuri ostaa. Mulla on Makita fetissi myös, en tiedä onko Makitalla semmosia imuria? Totta, jos ei oo, niin varmaan kohta on. Se on ihan helvetinmoinen kilpailu niissä hommissa. Taitaa Milwaukeella vähän enemmän olla niitä versioita. Nyt on tämä video kuvattu tuolla Cinematic 4K/30 asetuksella. Että nähdään, onko se nyt huonompi vai parempi kuin ennen. Näin en oikein tiedä noista GoPron niistä neljästä vaihtoehdosta, että mikä niistä veisi vähiten niinku dataa, että siinä on niinku oletusasetuksena se 1080/60, että onko se nyt niinku vähän vai paljon ja verrattuna niihin muihin, onko se vähän vai paljon. En minä tiedä, mutta helvetin isoilta ne tuntuu ne tiedostot, että kyllä lattoo kännykkään niin yllättävän kauan niitä pätkiä sitten, pitäisi jo sitten editoimaan. Tämä on varmaan vielä isompi, mutta jos on paljon parempi kuva, niin antaa olla vielä isompi sitten. Huomenna ekologin rassuu jatkuu. Siitä sitten lisää. Ensi jaksossa niin. Tosi TV:tä parhaimmillaan. Kappale elävää elämää tältä paremmista piireistä, niin kuin Turhapuro sanoo.